Moi! Mä oon Helmi. Ja mä oon Ella. Ja tervetuloa meidän kanavalle. Tänään me pelataan arvaa kukaa. Tää on arvaa kukaa, mutta ne kaikki ihmiset täällä on tubettajia. Myös voi vastaa niinku silleen vibein perusteella, jos niinku ei tiiä. Juoko sun tyyppi kahvia? Kyllä mä luulen, ainakin välillä. Ja. No. Okei, sun vuoro kysyä. Onko sitä tehnyt enemmän kuin 3 YouTube-videoa? On tehnyt. Juoko tää sen kahvin kauramaidolla? Ei itse asiassa varmaan juo. Ei juo kahvia kauramaidolla. Ei välttämättä. Shit! Toska on tonne varmaan kähtiäkin. Okei. Vitsi toikin kyllä. Jengi kyllä juo kauramaidolla, mä pakko nyt sanoa. Juo kauramaidolla, juo. Nääkin juo kauramaidolla. No tässä meni nyt aika monta alas. Mä oon pelottaa, että se juo kauramaidolla ja Helmi tietää, mutta mä en. Asuuks tää PK-seudulla? Asuu. Voi vitsi. Tossakin meni nyt monta alas. Oho, niin meni. Ai, tää keli. Damn. Damn. Voltittaisko tää 500 metrin matkan? Luultavasti. Ei voltittais. Loput kyllä sanee voltittais. Jos on bileet, tanssiiks se ihan tää böö? Joo. Haluuks tää lapsi seuraavan 5 vuoden sisällä? No joo, varmasti. Okei. Kuka se oli? Kertooks tää somessa avoimesti tunteistaan? No joo. Mulla on ehkä jo arvaus. Pitäis mun päästä se seuraavan kierrokseen? Kyllä sä saat arvata. Onko tää Joona Helman? Ei. Ei! Mä kysyis sit seuraavalta sun vikaa. Onks tää avoimesti parisuhteessa? Ei. Mulla on mun veikkaus, mut sä saat arvaa nyt eka ton. Onks tää Tume? On! Ei! Saakeli, mitä? Okei, onks tää Veksi? Joo! Okei, nyt sä sait eka. Round two. Käyttääks tää tosissaan sanaa legit? Ei taida käyttää. Ei käytä, okei. Okay. Käyttää. Mä en ikinä sano legit. Mä varmaan tässä videossa sanon 3 kertaa legit. Käyttää. Hyppäisikö tää kolmosesta kartsaan? Ei todellakaan. Ei hyppäisi. Mä oon nähnyttää, että täällä on kissoja sehän. Käyttääks te tosissaan sanaa legit? Kirjoittaisiko tää niinku IG-storin captionin tai IG-story, et talvi tuli kehitetty? Kirjoittaisiko? Tai vois kirjoittaa semmonen viva. Eli tää on vähän niinku huumeriviva. Joo. Ei. Kadottaisiko tää oman puhelimensa, kun se on ulkona? Joo. Mä nyt tiedän ehkä ketä tää on. Tässä voit arvata. Tää on Maija. Joo. Ella 2-0. Onks tää ikin sanonut sheesh elämässä? On sanonut. Tikku sanoo sheesh. Okei, niin mä mietin, kuka ei oo sanonut sheesh. Niin, aika moni kyllä on sanonut sheesh. Ja joskus ees niitä elämässä. Niin. Olipa tyhmä kysymys. Niin sä voit vetää vaan ruun alas. Mut onkohan ruuka ikin sanonut sheesh? Ei ruua sanonut sheesh. Ruu on kyllä sellainen, et se ei varmaan sano sheesh. Ei se sanoo vaan legit. Sehän on legit, mä en ikin sanonut sheesh. Onko sun tyyppi kuunnellu yksin kuulokkeista Steppasin partiin? No on ihan varmasti. Ei oo. Hups, mä kaivoin ne enää, kun mä vastasin. Ei oo. Onks tää ikin hypännyt meemitalon monttuun? On. Toi ei varmaan oo. Käyttääks sitä seerumia? Ei. Ehkä jotain, mut ei oo jostain. Tää jotenkin random, miten hyvin sä tiedät, ketä käyttää seerumia. Se on, perustuu vaiviin. Niin, okay. Ei perustuu. Niin. Onks tää äänekäs? No ei. Ja toi. No toi on. Onks tällä sen kotona oikeita kasveja? On. Tikku, ala ala imuroimaan. Mä en tiedä, onks mä nyt tehnyt virheen jossain välissä. Onks sä ikin käynyt tän kotona? En. Ton kotona sä oot käynyt. Ton kotona sä oot kyllä käynyt. Tikku, voisko lopettaa rapinan? Ei se voi lopettaa rapinaa. Onko tää poika? Ei.
Ei tikku, sä ootko poika. Miksi tulee poika? Mä tiedän, kun se rapisee. Asuuks sä Tampereella? Ei. Onks tää ruuvu? Ei! Hävisi. Kuulet kolmannen pisteen. Ketä mun ois ollu? Tikku mun mielestä kuunteli Steppasin Hardin. Siihen mulla meni vielä. Juoko sun hahmo kaljaa? Ei, ei. Juo kaljaa. Onks täällä sun ukkelil lävistyksiä? On. Piti vähän tarkastaa tässä kuvassa, että onks se. Sun elämää olis. Onko tän hahmon mielestä kroksit tyylikkäät? On. Ugly. Onks täällä sun hahmo kiinnostunut miehistä? Ei. Onko tän hiukset ikinä ollut luonnottoman väriset, eli jotkut muut kuin ruskeat blondit tai punaiset tai mustat? On. Kyllä ei oo. Onko sä ikinä matkustanut tän kaa? On yhdessä. Onko tää nenäkoru? Ei. Kamerasta loppuu akku, niin tää mikä on nyt mun puhelimeen. Onko sä asunut tän kaa yhdessä yli 2 vuotta? Joo. Onko se Santeri? Joo. Ella sai 4 pistettä, mä sain 0. Mutta me halutaan palata tätä uudestaan, niin linkki jos sä haluttais part 2 ja kommentoi ketä sä haluut, että on seuraavassa pelilaudassa, kun me vaihdetaan tähän ihmiset. Joo. Käykää ostaa meidän huppareita. Ja jos sä et oo tilannut meidän kanavaa, niin me tullaan yöllä sun sängyn alle. Niin. Ja laitetaan sun suuhun Suuströmin silakkaa. Ja laitetaan sun jalkaan märkä sukka. Niin. Elikkä toisin sanoen kannattaa tilaa meidän kanavaa, jos sä et oo tilannut, ja tilaa myös meidän huppari.